Seuraava digitaalinen osaamismerkki käsittelee verkkolomakkeita. Tiiu, miten verkkolomakkeet liittyy tuohon Digcomp Edu viitekehykseen? Verkkolomakkeet liittyvät useampaan viitekehyksen kohtaan riippuen siitä, millä tavalla lomakkeita käyttää. Ja yleensä verkkolomakkeet tunnetaan palautteen keruusta, mutta niiden käyttövaihtoehtoja ja mahdollisuuksia on todella paljon. Esimerkiksi lomakkeita voidaan käyttää tietonkeruun lisäksi opetuksessa ja arvioinnissakin. Esimerkiksi vaikka lähtötason arviointi. Jotkut opettajat ovat tehneet jopa tenttejä. Ja omia lomakkeita voi tehdä aika monella työkalulla, Microsoftin työkalulla tai Googlen työkalulla. Ja jopa opiskelijat itse tekevät nykyisin omia lomakkeita ja kyselyitä oppimistehtäviin liittyen. Ja lomakkeisiin liittyy tiedon keruuta. Ja nyt olisi tärkeää muistaa, että kun käyttää lomakkeita, niin ei saa muodostua henkilötietorekisteriä. Eli spesifiä tietoa ei saa kerätä, ja jos näin tekee, niin pitää olla suunnitelma, miten henkilötietoja käsitellään ja säilytetään. Joo, ihan totta. Ja arjessahan nuo on hirveän näppäriä nuo verkkolomakkeet, että sen linkin siihen vastauslomakkeeseen voi lähettää sähköpostilla tai pikaviestillä, sen voi laittaa linkiksi verkkosivulle tai oppimisalustalle, sen voi vaikka livenä pistää webinaarin aikana sinne chattiin, että tuossa on lomake ja katsoo vähän niin kuin livenä niitä tuloksia. Et tosi monet nämä verkkolomakkeet niin mahdollistaa sen, että linkillä voit jakaa melkein minne vaan verkkoympäristöön sen vastauslomakkeen linki. Ja tämä niin kuin tietenkin auttaa ketterästi saamaan niitä vastauksia.